Äänekosken urheilukenttä. Tunnelma alkaa tiivistymään täällä. Pentin pinkasu lähtöön aikaa 45 minuuttia. Joo, vähän reilu 50 minuuttia. Toimitsijat täällä liivit päällä lähdössä tätä reitin varrelle ohjaamaan liikennettä. Tää on tää urheilukentän kiireinen huoltorakennus, mistä tällä kertaa on tää kisapaikka, pukukopit ja tämmöistä. Palkintojen jako on muun muassa tossa ja tuota lähtee sitten urheilutalon viereiseltä maantietä lähtee se juoksu sitten. Katsotaan minkään juoksu on itsellä tulossa, takareisi on vähän vaivannut ja ehkä vähän kiristellytkin, niin juoksinko täysillä vai reeninä. Ja kuitenkin video tästäkin juoksusta. Pentti on täällä näin tätä kuuluttajana ja Pentti itse, Pentin pinkasun Pentti. Otetaanko vielä käsipäivää näin? Tietä tuli tuo Antti, tuli Hautala Ville, Antti juoksi. Joo, kyllä joo. Valte Hautala on, Antti Ihamäki on kovimmasta päästä niin tämän päivän juoksussa. Joo, jos meistä puhutaan lyhyellä matkalla, on Eskola Jussi ja Anssi Mustonen muun muassa. Joo, kyllä. Lyhyt 4.6 myös on tarjolla kympin lisäksi. Tiukka kisa, ei varmaan sata ihan osallistujaa tänään toteudut, mutta sinne paikkeille. Mennään pukkarissa käymään vielä ennen alkuverryttelyä. Siinä on voittopalkintoja tai arvontapalkintoja. Juostu. Palkintojen jako ja odotellaan. Ei ole itsellä asiaa. Vähän niin kuin arvelin, niin tuo noin tuo pieni hetkellä tästä laitan kello päälle tosiaan. Mutta ei ollut meikäläisen päivä. Takareisi on vähän tuntunut ja tuolla edellä menee pojat. Yritän saada ne kiinni. Onneksi on Anssi mukana, niin pieniä mahdollisuuksia. Suuretaan haastattelu kohta, jos saadaan mestaria kiinni. 3.30 pystyy itse juoksemaan. 3.5.11 meni vissiin aikaa. Siinä tämä hetki suorituskyky on. Ei se takareisi oikein kovempaa tykkää. Ja heti alussa jo vähän tuntui. Totesin, että läpi juoksuksi menee. Kaikuin kahdistaa silleen niin lopussa, että reeninä ihan hyvä. Pitää vaan miettiä, että onko SM-maastoihin minkälaisella miettiä on järkevää lähteä. Kyllä mä toistaiseksi on menossa kuitenkin. IK-joukkue, tämmönen suoritus myös vaikuttaa siihen. STTn uutista, hyvää päivää. Voitte puhua mikrofonille. Anssi Mustonen, Koiviston kipinä. Miten meni? No, ihan hyvin. Aika samanlaista, mitä näin kevään suoritukset ollut tähän mennessä. Niin. Palkas muutama sekunti jää viime vuoden ajasta. No, niin just kyllä. Ihan hyvä suorite. Joo, ihan hyvä. Tästä maastoja ajatellen. Joo. Jussi Eskola, Vaajakosken kuohu. 4.6, miten meni? Ihan jees. Oli ensimmäistä kertaa varmaan 6 vuoteen semmoista rentoa hauskaa juoksemista no niin. Kisassakin. No se on hyvä. Aika usein se on hyvä. Puristumista. Katsotko kelloa, mikä oli aika tai vauhti? 14.19 oli loppuaika, eli mä oon niin huono matikassa, että nyt pitää jokaisen varmaan laskea niin, itse niin. Joo. Mut lähempänä 3 kuin 4. Joo, todennäköisesti. Joo. Täällä on Väinö Hautala vai?
Virro vai? Valve, sori. Niin. Siellä oli vissiin tiukka porukka. Kolme kaveria siinä ryhmässä. Ja niitä ne. Niitä on mielessä aika pitkään. Joo, Heikki Hakkarainen ja Antti Hyttinen, niin tunnen pojat ne. Siinä oli hyvä mennä. Joo, mä kuuntelin. Kuulin tota pukukopissa jo, että jädit lopussa. Terävä loppukirje. Joo, viimeinen kilometri siinä aika lailla. Minkälaista oli juosta Vaajakoskella? No oli kyllä raskas reitti silleen. Joo. Verrattuna muihin kymppeihin, mitä mä oon juostanut. Joo, aivan. Hyvä kuntomittari. Joo. Että kyllä siihen sai paine ihan kovaa tänään. Niin just. Onko SM-maaston tavoitteena viikon päästä? Kyllä, kyllä. Siellä mitallia. Saitko vielä nuoria? Joo, viimeinen vuosi. No niin. Siellä on mitallitavoite. Joo, aivan. Ahkena on aika vahvoa siellä. Joo. Saa nähdä. Monta mitallia tulee siitä saada. Katoin, että puolimaratonikin meni ihan hyvin, niin 1.09. Jep. Rok yhtäällä. Mies on kunnossa. Joo. Niin. Tuli eka ikinä, niin olen ihan tyytyväinen siihen. Joo, näin just. Sitten tota Antti Ihamäki, Alärvi Ankkurit. Niin. Mitkä on tunnelmat? Tosi hyvä. Oli kevyttä jalkaa. Oletko onnellinen? Tosi onnellinen. Hyvä. Haluan kiittää vaimoja nyt. Näin juuri. Se on nimittäin hurja aika alle 3.1 vetää tällä reitillä. Todella kova. Reitti nyt oli... Oliko se alle 3.1? 3.1.02. Niin Järvenpään Jarkon tuppaama. Ja... Joo, ihan Jarkon Primein vuosina. Näin juuri, näin juuri. Toki eri kengät sillä joo. Aina joo. Muistuttaa tässä vaiheessa. Niin. Ja itsekin tosiaan niin, vetänyt alle 3.2 kaksi kertaa. Niin se 3.1.40 alkoi jo suunnilleen. Niin... Mä oon vaan yhden kerran vastaan. Joo, näin just. Tiedän, että silloin 6.80 kunnossa puolimaralla, kun menee alle 3.2. Niin jos on vetänyt 6.6, niin sitten tuota 3.1 alle. Tästä kun palaudut, niin maastoissa Mustafa Muuse saat jännittää otatusta. Video tulee kuitenkin ulos. Kyllä Muuselle vaan ennen kuin se olisi invainet tällainen. Niin, niin aivan. Joo. Mutta tuota, tämmönen fiilis. Itse puhuu jo kameralle, jos on omat fiilikseni, että ei niistä sen enempää. Palkintojakoa seuraavaksi. Tapahtuma-alueella. Tuolta tulee kurvaa. Maali on tuolla. Sinne tosiaan. Olisiko joku ne juoksia vielä matkalla? Muuten tota, sitä loppusuora kohtalaisen perällä täällä urheilutalon talon päädyssä. Täällä on tuota tuttuja toimitsijoita. Saako lyhyen haastiksen? Minkälainen tapahtuma oli vuonna 2023? Vielä on maaliintulijoita. Ihan todella hieno tapahtuma. Oli hyvä osallistujamäärä taas. Joo. Monen vuoden jälkeen lähennellään 100. Eli niin, sehän on ihan hyvä luku. 98 oli lähtöviivalla. Näin juuri, kyllä. Tosi hyvä. Joo, ja molemmilla matkoilla reittiennätys ja Lauru Manninen juoksi vielä ikäistensä Suomen. Joo. Sekin vielä, joo. Sain niin 50 Suomen ennen. Oliko se Lauran toi loppuaika? Se oli joku, en mä nyt muista. 36 alkunut. Joo, 36. Joo, niin. Joo. Tässä kun tiedän, että on Antina ja näin kohtaa. Joo. Joo, ihan hyviä. Kovat on ihan hyviä. Tällä reitillä. Tämä reitti ei ole todellakaan mikään helppo. Joo, niin. Miten sulla meni? No, pistetään rauha pois. Vaajakosken urheilukenttä. Täällä näin. Kesällä luultavasti harjoitellaan vielä. Arvontapalkin täällä, niin pitää käydä se hakemassa ja suihkussa ja muuta semmoista sitten vielä ennen palkintojen jakoa. Hyvä Mika. Kyllä sä tämän varpasit. Mä odottelin, että tuutte musta ohi. Ei, kato, ei enää. Kahvia valmistuu. Hyvä, hyvä. Kiitoksia.
Onko se jono missä kahvia? Tässä. Niin. Tässä ensimmäisenä kahvin. Niin. Voitko sinua tuosta ottaa? Joo. Kun meillä oli paljon aikaa jo lämmittelyksessä Elinan kanssa. Täällä on tätä pojat tässä kahvihommi. Ihan niin kylmänä. Mä heti tuliko lisää kahvia? Joo, nyt on kahvia. Hyvässä tapahtumassa kahvia. Mä voin painaa. Joo. Ei tärjyttä, kiitos. Ei iske väsymys juoksun jälkeen. Tullaan minä aamulla nousin 4 aikaan leipumaan. Ootko sä ollut reikin? Jää taas unet vähän. Niin. Mä se jo, mä santsaan sit, jos ne meinaa jäädä käsin. Seuratujen hyväksi kannattaa vähän uhrata. Paine on kova. Hyvin pienen käteen sitten. Aamulla rupesi 4 aikaa leipumaan. Niin. Joo, kyllä. Mulla vaan se pussi. Joo. Se on hyvä, että löytyy näitä vapaaehtoisia edelleenkin. 30-50. Onko tällä reitillä kovaa aikaa? Sinne menee Antti. Toisena Pauppi Hautala Lahden ahkerasta 32-37 ajalla. Niin oli huono aika muuten sekään. Kolmantena tänään Heikki Hakkarainen Hippuksen maratonkerrosta 32.45 ajalla. 37.25 Ulla Virtanen. Toisena tänään Maisa Tuliniemi Triathlon Suomi ry aika 40.04. Auravainen taisi olla 50 jopa, joo. Kunhan Maisa lähtee jo pois. Miika Takala JKO:sta 35.12 ajalla. Miika Hanna Maikosta, niin voitte jää yleensä tänne tästä juomaan. Toisena Petteri Ahonen vajatus Kuohusta 39 tasan. Ja kolmantena Mikael Koskinen Virtan urheilijoista 39.19 ajalla. Onneksi OK miehille. Vastaavan ikäiset naiset, eli naisen 40, voittaja Tiina Alhonen vaajakos kuohu 37-39. Tiina, palkintojen jako suorille. Kotia videoita tekemään sitten seuraavaksi. Tässä tätä 2023. Tässä sarjassa Satu Pelkonen. Oli tosiaan hyvä. Hyvä näiden parhaiten osalta, kun Eskola Jussi veti 4. kokoisella reittiennytyksen. Ihamäen Antti miehissä ja sitten tuota Laura Manninen naisissa uuden reittiennätyksen. Silleen niin kuin. Taisi olla toi myötätuuli tuolta Jyväskylän suunnan tänne Vaajakoskelle auttamassa tästä puolen matkan jälkeen hyvien aikojen teossa. Vaikka viileä muuten on niin juoksemisen ja ihan hyvät pelit. Tämmönen tapahtuma Vaajakoskelle tänä vuonna. Ensi vuonna tervetuloa mukaan, jos katsot tämän videon. 17 kerta on ensi vuosi sitten tosiaan ja varmaan perinteet jatkuu kyllä pitkään Vaajakosken urheilukentän täältä tuntumasta lähtevä Pentin pinkasu. Moro!